Mummo, mitä tapahtuu tänään? Tänään paistetaan vappumunkit perinteisesti. No niin. Mutta semmonen aikamoinen moka meillä nyt sattui tähän, nimittäin vappusimaa unohdettiin tehdä kokonaan. Eli milloin toissapäivänä siellä kävit miettimään? Niin, minä sanoin, mutta ei ollutkaan sitruunoita, niin sitten unohtuikin koko asia, kun jäi, niin ei muistettukaan ostaa sitruunoita, niin ei voitu tehdä vappusimaa, mutta tänään tehdään. Nythän on vapun päivä, niin kyllä se 2 päivän päästä jo on sitten. Vietetään uusi vappu sitten. Ja nyt pannaan munkki maito lämpiämään ja jo tässä esivalmistelu sen verran, että rasvat on jo sulana ja hiiva otetaan tähän sitten. Se maidon lämmitit jo. Tässä on semmoinen 6 desilitraa suurin piirtein. Ei ihan, nyt semmoinen, ei ihan kiehuvan kuumo. Ei vaan semmoinen, ettei hiiva pala. Niin, eli semmoinen kädenlämpöinen. Niin. Sitten me on laittanut tähän jo sokerit, suolat ja kardemummat ja ne sotketaan nyt tähän ja sitten hiiva laitetaan sitten viimeksi, ennen kuin jauhoja laitetaan. Meillä ehkä oli munkkitaikinan ohje edellisillä videoilla. Oli joo. Näitä ei ole nyt niin tarkasti mitattu ja nyt pannaan mututuntumalla vaan jauhot ja vähän silleen nopeutetaan. Noin 6 desilitraa maito, niin nyt laitetaan munkkitaikinaan pikkusen enemmän hiivoa kuin pullataikinaan, kun se halutaan sille reippaasti kohoamaan. Mummon turpohiivat taas. Mummon turpohiiva lähtee tästä sitten tänne. Sitten siinä alkaa ollakin kaikki muut paitsi jauhot ja sitten rasva laitetaan viimeksi. Noin. Kyllä se tällä annoksella jo noussut aika reippaasti. Nyt sitten laitetaan jauhoja vaan ihan tälleen huntturilla. Huntturilla männöö jauhot nyt sitten. Eli tähän minä nyt panin tämmöisen sulatettua laktoositonta voita. Onko nyt ihan aitoa oikeeta voita? Aitoa ovi. Eikä oita. Ei oita eikä. Sanottiin oivariinia voiksi, kun meillä sanotaan siis ihan sanotaan meidän puhekielessä tässä meidän kotona. Niin myös puhutaan voista. Kun laitetaan oivariinia leivän päälle, niin sieltähän tuli hirmuista, että ei se mitään voita ole. No eihän se tietysti olekaan. Meillä on me puhutaan, sitten kun laitetaan aitoa voita, niin sitten puhutaan aidosta voista ja oikeasta voista. Mutta yritetään nyt muistaa sitten videolla, kun eikö se ollut voimariini, niin nimikin piti muuttaa silloin oivariiniksi, niin yritetään muistaa sanoa nyt ainakin videolla, että oita, niin ei sitten kukaan pahoita mieltään. Niin. Topikin tullaan leipomaan. Topi leipoo mummon kanssa ahkerasti. Hopsukka poika, joo. Topista on tullut semmonen mummon kulta, jotta tämä ei ennen jää hetkeksikään, kun mummo häviää vähän tuosta tuolin vierestä, niin heti lähtöä ehtimään sitten. Topilla on semmonen vaihe elämässä nyt, että Topi on niin mummon perhe. Se on vähän loppusuora kääntynyt Topilla. Niin. Joo, meillä on täällä nyt sitten samalla vappusiivous on menossa. Nykyisin on tää siivooja. Ja sieltä tullaan. Tää on kyllä ollut kätevä laite meille, täytyy sanoa. Tämähän silloin jouluallahan meitä kävi meille hakemassa, niin siivooja palkattiin tai siivoja ostettiin tänne meille hommiin. Ei ole muuten tarvinnut ihan hirveästi imuroida vai mitä sanoo mummoni? On muuten imuroinnit on jäänyt aika vähin meillä. Mie vastustin sitä alussa hirveästi, kun mie sanoin, että eihän se meillä pääse kulkemaan, kun meillä on niin paljon tavaroa lattioilla, mutta sehän on osoittautunut erittäin hyväksi. Mie voin Topin kanssa istua syliekkäin 1 tunnin aina aamusta ja Topi nautti, kun mummon sylissä sopi istua. Ei tarvii itse siivota. Ei ole oikeastaan muuta kuin sitä välillä aina matot käyttää pihalla, niin. mutta ja pestä lattioita sitten. Mutta niinku semmonen perusimurointi, niin ei meillä ollut ikinä näin siistiä, mitä niinku nyt tälleen jatkuvasti, kun tää käy joka toinen päivä aina tämän kierroksen tekemässä. Hirmu hyvää laite. Ja meillä on näitä
kynnyksiäkin tosiaan täällä, niin se männö noista yli, jotta rumahtaa. Nyt se sivun vaan tätä huonetta, että se nyt ei siitä jyrynyt. Ei nuo ole koitunut ongelmaksi. Topikko oikein jää sitä, niin sitten se aina... Topi ei välitä siitä ennen. Niin se pysähtyy Topin kohdalle sitten aina kun... Joo, se on hyvä. Joskus Topi on silleen, että Topi menee tönöttää jossain tuossa lattialla tuo eessä ja imuri tulloo, niin siinä on aika hyvät sensorit, niin se pysähtyy, se ei edes törmää, jos se Topi on siinä paikallaan ollut. Niin. Ja sitten, jos nyt suoraan kävelee eteen, että pikkusen hipas on, niin se hirmu nopeasti, että se ei niinku, kyllä Ei se kosketa. ei kosketa eikä vahingoita noita eläimiä. Tosi hyvä peli. Ja tuossa oli siis semmonen, tuli Roborokki, mikä se oli, 67 TF Plus se malli, eli tuon niitä semmosia halppiksia. Ja sillä on se tyhjennyssäiliö, eli tässäkin nyt kerran, se suunnilleen tunnin tätä meidän alakertaa tässä puhistaa, niin sit se käypi yhden kerran sen aikana tyhjentämässä tuon pölysäiliönsä sinne isompaan terminaaliin, mikä sillä on tuolla. Todella hyvä. Sanotaan kerran viikkoon, kun sitten ottaa tuon ja avaa, siellä on se semmoinen puhistettava suodatin, niin sen voi pestä. Meillä on noita vaihtosuodattimia, niin me olen yleensä pistänyt uuden sit vaan tilalle ja pessy vanhan jättänyt kuivumaan. Pelittää, hyvin pelittää. Taikina on nyt siellä liinan alla kohoamassa ja minä juon nyt kahvia. Taikina on nyt jo vähän kohonnut, meillä on kiire, niin emme jouda odottelemaan enempää. Ja nyt käydään leivän. alkaa pyörittely. Joo. Tästä sitten tehdään ihan munkkirinkilöitä. Tällä kertoo tehdään ihan munkkirinkilöitä, ei hillomunkkeja eikä Perinteisiä. ihan perinteisesti leivotaan munkit. No, tää on ihan hyvä. Sopivan pehmeä on taikina ja se kyllä tästä ihan hyvin toimii. No. Mutta täällä tullut jo, munkit on kohta valmiina. Niin. No nyt pitää joutua nopeasti, kun meillä on kiire. Vappuna on kiire. Liikkumaan. Kuuluukohan? Nyt se kävi tyhjentämässä sen pölysäiliön tuo robotti tuo. Noin. Muutenhan se on aika hiljainen. Se on- Hirmu hiljainen niin se iän on. siinä. Niin on. Ainut on tuo, kun se tyhjentää tuon pölysäiliön, silloin vähän huutaa, mutta täytyyhän siinä olla tehoja. Tämmöistä. No niin, tänne laitetaan. Eilen lämmitetty leiviuni, kevyesti lämmitetty. Kevyesti lämmitetty ja nyt luukku kiinni. Se ovat kohota. Esilämmitys tullaan munkkiloille Turbokohotus. siellä. Nyt on kohotus. Miltä meidän, Alkaa pikkuhiljaa siinä. miltä ne näyttää? Katso miten kauniita. Nyt päästään kohta paistamaan. Kuulemma oli viime yönä ollut vähän pitkään tuolla vappurientoloissa, niin nyt väsyttää. Missä siellä olit? Häh? Tyttökylilläkö kävit? Voi Topi. Ensimmäiset laitetaan Nytkö sinne. lähtee? Nyt lähtee. No, en meinaa kerätä kuvaamaan. Nyt lähtee. Mulla vauhti vielä tuossa. Niin. Pistetään nyt 3 vaikka ensin siihen vaan. 3 laitetaan ensin sinne paistamaan. Näihin on olemassa semmoisia rasvamittareitakin, mutta ihan mututuntumalla ja silmämääräisesti mie on näitä kuumennellut näitä rasvoja, että vieressä, niin ei mitään lämpömittareita. Ei mitään lämpömittareita tarvita. Tehdään tämmöisiä. Ja sitten nopeasti pitää ne munkit paistoa, että niistä tulee sitten semmoisia. joku hetki siellä. Niin, ne joku hetki. Rasva pitää olla riittävän Niin. kuuma. Joo. Muuten se imas on sitten lötky. Joo, ja sitten myö ei tykätä hirveän tummaksi paistoa munkkeja, vaan myö tehdään tämmöisiä vähän vaaleahkoja munkkeja, niin nämä on niinku semmosia. Niin se on semmonen makuasia, Niin, se mitä on vähän kukakin makuasia. Ja sitten mehän tehdään aika tämmösiä niinku, ei hirmu paksuja näistä Joo, munkeista. joo. Että sit Nämä nää on aika hyvin tämmösiä kypsyy ohkaisia.
kunnolla sisältäkin. Se ei ole ne semmoinen on kivoja, taikinan ne on mötsky. kivoja syödä sitten, kun ne on tuommoisia vähän. Mutta jokainen saapi tehdä ihan niin kuin itse Mistä itse tykkää. Niin. Näin se vaan menee. Eli kyseessä ei ole mikään opetusvideo, vaan tää on meidän vappumunkkien paistovideo nyt sitten. Vappuvideo tässä. Niin. Tässä nyt ei ehkä tällä kertaa niin tarkasti tule, että mitä näitä vaiheita ja määriä, mutta sieltä Sisulassan kanavalta, me tein ne soittolistat sinne, eli sieltä löytyy, en muista millä nimellä, no joku keittiökokkailujuttu lista siellä oli, niin siellä on näitä, mitä me nyt on täällä näitä meidän kokkailuja kuvailtu, niin jos sitten ketä kiinnostelee, niin on monenlaista videota, eli voi käydä sieltä katselemassa. Muistaakseni munkinpaistostakin on tehty semmoinen tarkempi video, että missä oli vähän niin kuin ohjettakin, että tee näin. Tai näin me teemme, ehkä paremminkin. Ei käydä neuvomaan, mutta... No ne on nyt kypsät kyllä jo, ihan kypsät. No, niin. Ne on oikein hyvät. Ei polteta. Viimeisiä munkkeja ei polteta. Se on siinä. Se on siinä. Eli semmonen työjako, että Lasse pääsee nyt suorittamaan tämän sokeroinnin. No jotta minullekin, kun mummo hoiti melkein kokonaan tämän muuten. Mistä siellä löysit? Se oli tuossa alla. Aha. Munkin sokerointikippa. Joo, se on sopiva ja se on just hyvä, kun Ja siinä on... sitten munkkeihin pitää olla tätä Siroa hienosokeria. Joo, nimenomaan. Erikoishieno sokeri. Joo. Oikein erikoisjuttu. Niin tää on, tarttuu hyvin noihin. Joo. Tää on tämmöstä aika tämmöstä niinku aika hieno. Oikein nyt lähikuva. Tälleen ammattilainen tälleen sokeroi nää munkit. Kyllä kuule on niin sokeroituja, että Ei ole ihan äsken ollut vappuna näin kaunis päivä ja lämmin. Ja... on nätti, on kyllä vappuili. Niin. Kannattaa munkit jo paistoa tämän kunniaksi, kun on tämmönen. Nyt ruvetaan maistamaan. Maistetaan, tulloko niistä hyviä? Joo, ja sitten meillä on tämmöstä Soinilan omena, hunaja, kuohuva juoma. Eli nyt kun ei ole simmaa, niin meillä on tämmönen nyt. Me tätä ei ole ennen maistettu. Tää hunajalla on makkeutettu. Omena, tämmönen niinku kuohuva alkoholiton juoma. Niin tää nyt varmaan sopii aika hyvin tähän vapputeemaan sitten. Ja puuttuvalle simalle. Puuttuvan simaan korvaajana niin on nyt oikein tämmönen premium-tuote. Tää on tosta aika läheltä Hammaslahdesta, niin on tuo Soinila Oy, niin hyvä valmistaa näitä tämmösiä. Ja muitakin mehuja. Noniin. Hyvä hauskaa vappua. Se härves. Meinas kattoa asti lenteen. Joo, minä nyt kunhan voin tähän ensin minkä lasin äkkiä alle, kun tuli niin vauhikkaasti. Tosissaan kuohuvaa, tähän kuohuu ihan kunnolla. Jaahas. Jopa on hienot simat meillä nyt. Tää on Ei ihan, se mittaa, simaa jää tekemättä, kun näin hienot juomat. tää on nyt ihan mielenkiintoinen, niin hunajalla makeutettu. Hauskaa vappua. Hyvää vappua. Hyvää vappua teille. kaikille. Tätä on maistettava nyt ihan ensimmäisenä, ennen kuin otetaan sokerimunkkia. No niin. Maistuu hunaja. Maistuu. On mutta aika jännä. Ja toimii tuo omenan kanssa hyvin. Joo, Ne omenakuohut. onpa hyvä. Meillä on niitä lehtikuohuja ja semmosia, niitä on maistettu, mutta tää oli ihan uusi tuttavuus, ihan mielenkiintoinen. Voimme suositella kyllä, että jos... minun mielestä tätä on ainakin, eikö täällä on meidän alueen Kaupoissakin on. Joensuussa on varmasti Prismassa, siellä on ainakin nähnyt näitä Soinilan juttuja. Tää tuli sieltä suoraan tilalta, mutta näitä Onpa kyllä löytyy. hyvä. On hyvä tommonen juhlajuoma, jos Joo. Katsotaan, miltä se maistuu munkin kanssa. toimii. No niin, miten se toimii. Nyt katsotaan, miltä se tuntuu tämä meidän uusi munkki. Kyllä se on hyvä. On hyvä. Kuohkeita munkkeja ja
Me en ole ihan äsken nyt kyllä munkkia syönytkään. Se joku aika sitten paistoi. Niin. Se paistoi pullaa samalla, niin Joo. me vein pullalinjalla silloin. Mutta kyllä vappuna pitää munkkia syödä. Pitää. Ei kaloreita lasketa. Ei. Vielä me vappusimakin tänään tehdään, mutta tehdään se nyt vasta poikkeuksellisesti vappuna, kun päästään kauppaan. Joo, me vähän nyt ollaan tässä hittaalla käyty nyt tämän vapun suhteen. Unohtui simaanteko kokonaan. No. Ehkä se ei ole niin vaarallista. Ei se ole. Ei meillä nyt varmaan mitään sen kummempia vappuhäppeninkiä tässä ole. Että porukkaa varmaan tässä käypi Käypipäivällä. vieraita. Munkisyöjiä odotellaan nyt tässä Joo. sitten. Semmoista nättiä ilmaa. Kai sitä jotta jos vaikka vähän käypi käpsämässäkin tuolla jotain semmoista edistää taas jotain. Täytyy meidän kasvihuoneella käydä, vaikka kuin on vappupäivä, niin meidän pitää käydä siellä vähän. Kyllä kasvihuone hommaa. Meillä on nyt, siellä on nyt pikkusen on nyt kyllä jännät paikat. Mutta varmaan seuraavalla videolla niin palataan sen kasvihuoneen tilanteeseen sitten. Mutta oikein hyvää vappua teille kaikille. Hyvää vappua kaikille. Palaillaan taas. Ei kun morjes. Morjens.